Morjesta kaikille sen narun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Oi oi oi, huomenna se koittaa. Se suuri hetki. Sacha Baron Cohen on viihdyttänyt meitä siitä lähtien, kun hän loi hahmonsa Ali G:n. Sitä kautta hän myöskin loi muut hahmot, muun muassa Borat Sagdievin ja Bruno Gerhardtin ja General Aladdin, General Admiral Aladdinin ja muun muassa Nobin, mikä on näitä Grimsby-veleksistä toinen näistä, se idioottimaisempi. Mutta myös hän on luonut nämä Who is America-sarjan hahmotkin. Eli käytännössä katsoen, mitä Sacha Baron Cohen on tehnyt koko uransa aikana elokuvien lisäksi, on ollut myös luoda suoranaista kaaosta ihmisten keskuudessa. Luoden nämä hullunkuriset hahmot, joista kehkeytyy hänen voimanaan tämmöisiä hahmoja, jotka niin kuin käytännössä katsoen tekee yhtä painajaista jonkun tietyn kohdehenkilön elämästä. Tai sanotaan näin, että mä käytännössä katsoen trollaa näitä mielettömillä kikoillaan. No, nyt vastikään kuitenkin huomenna, kun Amazon Primeen sopivasti saapuu Borat 2 Subsequent Movie Film, ajattelin sen kunniaksi arvostella teille kaksi itsellenikin tärkeintä komedia-elokuvaa, mitä mä oon nähnyt elämäni aikana. Alkupäästä, ennen tätä arvostelun varsinaista johdantoa siihen, että kumminista on parempi, mä oon kummatkin parempia, otan pieniä mielenjohteita siitä, että miten mä tutustuin Cohenin komikkaan, ja siitä sitten, että miten mä näen nämä elokuvat, näenkö mä näen teatterissa, ja mitä mieltä mä sitten näistä on jälkeenpäin, kun mä katsoin tänä vuonna katsoin uudestaan nämä leffot sitten. Ja totta kai kerran kummastakin kohtauksesta lempihetket, lempikohtaukset, mutta myöskin saatan ehkä löytää jotakin pieniä heikkouksia, mutta kuitenkin mennään kuitenkin itse asiaan. Mä en oikeastaan muista yhtään, miten mä tutustuin Sacha Baron Cohenin komikkaan, koska mä olin tosissaan aika harras TV-uhri joskus silloin aika alkupäästä, ennen kuin mä pääsin sitten tämmöiseen elämäntilanteeseen, että joo, televisiosta ei tule oikeastaan mitään kovin viihteellistä enää. Eli käytännössä katsoen, jos vuosi menee mulla elokuvien parissa, niin TV:stä mä en varmaan katso kuin muutaman kohdallisen ohjelman, jos jotakin tarjotaan löytyy. If there's anything. Hopes for Oscars 2020. Anyway, joo, mä yritän muistella se oikeasti, miten mä pääsin tähän mukaan. Mutta se taisi olla silloin, kun mä kuulin tästä ohjelmasta nimeltä Ali G Show. Ja se näytettiin aikoinaan Ylellä, ja sehän on näitä Channel 4, eli BBC:n Channel 4-kanava, näitä tämmöisiä ohjelmia, missä yleensä ylipäätänsä kaikki Channel 4:n kanavat aika lailla perustautuu siihen härskimpään, törkyisempään huumoriin, muun muassa Edelton's Countdown ja muun muassa Smack the Pony on yksi niitä ohjelmistoja, mikä mun mielestä on yksi hauskimpia sketsisarjoja, mitä oikeasti koskaan löytyy. Tuo Smack the Pony, eikä Ponylle kyyt, ja ihan suoraan sanottuna korjaan, anteeksi kerrosanani, vitun hauska. Mutta tosissaan Yle näytti muutenkin aikoinaan, varmaan ehkä tänäkin päivänä en tiedä, mutta siis tämmöisiä vähän niin kuin härskimpiä ohjelmistoja. Ja Ali G oli yksi niistä valinnoista, mikä muistaakseni näytettiin joskus keskiviikkoon. Koisin muistaakseni, jos en väärin muista, aika myöhäisillan pintassa. Ja mä vaan tuppasin katsomaan tätä sarjaa. Ja en ollut koskaan niin kuin silleen yhtään perillä, mistä tässä on kyse, mutta hauska hahmo vissi oli. Ja sitten kun tämä osuus tuli, missä tämä Borat-hahmo tulee mukaan, mä olin silleen, että hetkinen, ettei vaan tuossa saatana sama tyyppi. Ja vuosia sitten menee eteenpäin, ollaan jo vuodessa 2005. Olen saapunut opiskelualalle tuonne Järvenpäähän. Ja vielä kuitenkin tuoreessa muistissa on nämä
Sasha Baron Cohenin edesottamukset komiikan alalla. Ja 2006 sitten saapuneen ja sitten mä ajattelin, että no, episodikin teki tästä oman pienin juttunsa muistaakseni tästä leffasta, eli Boratin leffasta. Ja mä ajattelin, että mä tykkään komediasta tosi paljon, mä tykkään nauraa. Mulla on vaan se, että mä haluan semmoista komiikkaa, joka niin kuin muhun iskostuu niin kuin täydellisesti. Ja Boratin kohdalla se oli just niin kuin pitikin olla. Ja mä normaalisti en ollut koskaan pilkomerraohjelmien ystävä. Mä jollakin tavalla pikkusen fanitin aikoinaan tätä Just for Last -festivaalista ja tämmöistä kanadalaisten omaa pilkomerrakomiikkaa, mikä mun mielestä oli sinänsä aika hauskaa, koska ne oli ihan hyviä näyttelijöitäkin siinä sarjassa. Muun muassa mä katsoin Peter Font, mikä taas olikaan, joka teki tämän, no nykyään varmaan tekee tämän Alison Hannikanin kanssa tekee näitä pilkomerran juttua, niin niitä tosissaan mä seurasin kanssa Peter Fantolta. Mutta mä en koskaan niin kuin, ollut pilkomerran ystävä niin kuin siinä mielessä, että se ei ollut mulle niin, kuin, niin spessua komiikkaa, mutta Cohen kuitenkin tekee jotain täysin erikoista sillä komiikalla. Se luo tästä koko hetkestä ja tilanteesta ja niin kuin, mihin se oikeasti pureutuu, jotakin semmoista, mihin oikeasti se tähtää täydellisesti. Ja jos se oikeasti saa siihen semmoisen hyvän niin sanotun punchlinein tai luo siihen lisää punchlineja yhtä yhtenään, niin se oikeasti muuttuu paljon hauskammaksi tilanteeksi. Ja sitten taas mennään vuosista eteenpäin, mä tuun kohta puhun kuitenkin tässä leffasta tietenkin, niin mennään vuoteen 2009. Mä olin siihen aikaan vielä puolessa välissä mun merkonomin opintoja, ja me tädin kanssa tehtiin tällit sen suhteen, että me mennään katsomaan, tai tärsyt, mikä tässä on kautta, tärsyt, tällit, whatever, että me mennään katsomaan Bruno tonne leffateatteriin, ja otettiin siihen pieneksi painoksi vähän pienet napanderit sille, että päästään vähän niin kuin varmaan aika fiilikseenkin leffan suhteen. Oh boy. Mä en ole ikinä naurannut niin paljon sen jälkeen missään leffassa. Se siis niin kuin läpi tulkoon koko leffan oikeastaan. Koska mun mielestä Cohenin tyyli siinä elokuvassa on suhteellisen enemmän ronskimpaa, härskimpää, törkyisempää ja vaan niin uskomatonta oikeasti katsoa. Mutta mistä nämä elokuvat sitten kertovat? Kaikki tietävät, mitkä nämä hahmot ovat. Borat on tämmöinen kasaksilainen TV-toimittaja, joka on käynyt visiittejä Britanniassa, katseli britanniasta kulttuuria. Samalla huomaten vähän, että eipä täällä meikäläisessä maita ole täällä kuitenkin, mutta kuitenkin mä täällä pyörin. Ja se, mikä ero Boratissa ja Brunossa on hahmona, on se, että Borat on enemmän tämmöinen viattomampi hahmo, joka tässä katsoen kyllä tietää asioita, mutta se käsittää niin jollakin tavalla sitten myöskin väärin. Hänellä ei ole kovin hyvä englanti, mutta parasta kuitenkin Boratissa on mun mielestä se, että Cohen käytännössä katsoen maskeeraa itse asiassa täydellisesti tämmöisen niin kuin idioottimaisen hahmon roolin. Kun taas sen Bruno on enemmän päällekkäyvämpi hahmo, siinä mielessä jopa oikeasti, että mä veikkaan, että Brunossa on enemmän riskaapeleja kohtauksia kuin Boratissa. Ja lyhyesti sanottuna näistä leffoista sen verran, niin mun mielestä kummassakin leffassa omat vahvuutensa. Ja mitä nyt on kuullut tästä tulevasta Borat 2. materiaalia, mitä mä luinkin tuossa tänä aamuna, ja mitä mä tuosta kuuntelin arvostelumuotoa siitä tilanteesta, oh my god, huomenna oikeasti räjähtää. Jesus. Mutta Boratin ja Brunon häilyvä ero on kuitenkin siinä mielessä mielenkiintoinen, koska nämä on tämmöisiä tarinallisia juttuja, basically. Mutta nämä on tämmöisessä mokumenttarin muotoon rakennetussa tilanteessa, missä esimerkiksi Boratin matka Yhdysvaltoihin käytännössä katsoen katsotaan, se hahmo niin kuin, käytännössä katsoen niin kuin
tuottautuu itsensä esille ihmisten keskuuteen, tee ne samoja hommia mitä TV-sarjassa, mutta hieman kuitenkin menne vähän enemmän eteenpäin niin kuin tasollaan. Ja siihen tulee semmoinen pieni sivutarina, mihin liittyy Pamela Anderson. Okei, aika mielenkiintoinen lähtökohta. Mä veikkaan, että se oli jo suunnitteilla alkupäässä tätä leffaa tehdessäkin, niin se oli semmoinen, se on niin sanotusti tämän elokuvan kliimaksi. Kun taas sen Brownon kliimaksi on toista luokkaa. Se oli semmoinen kliimaksi, että Cohen käytännössä katsoen teki, minkä Abby Hoffmankin teki silloin 60-80 oli tuossa silloisessa, mikä tuli se leffakin tuli siitä, mutta Cohenin meininki oli jotain aivan muuta luokkaa. Ja mitä me lähden nyt kuitenkin tätä purkamaan näitä leffoja sitten niin kuin toisinaan, on se, että mun Boratissa, puhutaan Boratissa, sitä vasta Brunossa lopussa. Boratin hienous on kuitenkin siinä, että Cohenin käytännössä katsoen luo semmoisen semi-uskottavan illuusion tästä hahmosta, joka käytännössä katsoen niin kun tuo omaa perinnettään Yhdysvaltoihin mukaan. Mutta se on semmoista perinnettä, mikä oikeasti on totta kai valheellisesta tietoa tyyliä, että hän harrastuksessa on diskotanssi, pingpongin pelaaminen tai sunbathing, eli auringonotto semmoisessa jumalattoman kireissä man-bikineissä tai man-kinissä, mikä tässä onkaan. Ne oli kyllä semmoinen stable siihen asti, ennen kuin Bruna tuli, Jesus oikeasti. Ja sitten myöskin se, että nämä vitsit oikeasti on hemmetin ranskaa tyyliin sekin, siinä on niinku semmoisia vitsejä, mitkä oikeasti niinku menee ylitte. Esimerkiksi semmoinen kohtaus, missä Borat saa tietää, että hänen vaimonsa on kuollut, koska hänen vaimonsa kävelytti heidän, sorry, mutta tämmöistä kehitysvammaista veljen ympäri metsää, ja sitten semmoinen karhu hyökkää metään, sitä on se tappoi sen vaimon. Käytännössä katsoen, the bear crushed, break her, whatever. Ja muutenkin niin kuin Cohenin tapa niin kuin tehdä tästä Boratista semmoinen niin kuin hyvinkin ei semmoinen ilkeä hahmo, mutta semmoinen, joka niin kuin käytännössä katsoen ei ihan ymmärrä asioita, mutta se käsittää ne tavallaan, mikä oikeasti niin kuin olisi normaalissa käytäntöpiirissä, onko se jotakin todella niin kuin häiritsemän näköistä. Tyyliin yhdessä kohtaan, kun se on tämmöisessä illalliskutsutilaisuudessa, mikä oikeastaan niin perustuu hänen omaan sarjankin ideansakin, niin Cohen tosissaan hahmonnaan pyytää käymään WC:ssä. Ja totta kai, kun se menee WC:n puolelle, niin siinä joku on tovi vissiin kestänyt. Kamera rullaa siinä taustalla. Ja mä oikeasti ihmettelin suuresti, miten Larry Charles, joka toki ohjasi nämä kummatkin leffa, miten sen pokka oikeasti kesti kuvausryhmän kasvaa siellä paikan päällä. Herranjestas sentään. Niin Cohen tulee Boratin hahmossa, tulee sinne pöydälle ja sillä on semmoinen läpinäkyvä muovipussi, missä näkyy saatana, en tiedä varmaan tämä feikki kakkaa, mutta se on vaan silleen, että what do I put this one? Priceless. Ja muutenkin Borat-leffassa kuitenkin on hienoakaan se, että tässä ei ole mukana pelkästään Borat-hahmo, vaan hänellä on aisaparinaan niin sanottu tämä kasakstasinilainen whatever tuottaja nimeltä Aslan Bagatov, jota näyttelee loistavasti Kenta Vitaan, joka on mukana muun muassa ollut. Hänen varhaisempia rooleja, jos haluatte tietää, on tämmöisestä parodialeffasta kuin Tuhrihampaat, eli Silence of the Hams, missä näyttelee Luciano Pavarottia. Siinä teille informaatiota, olkaa hyvä. Mutta myöskin Davidon on mukana myös Sellainen agentti 86, eli Get Smartin remake-leffassa, ja se oli mukana myös tässä, jos en nyt väärin muista, niin oliko The Boys-sarjassa? En ihan ole varma, mutta taisi olla siinä tai joku muu sarja, saa korjata. Ei korjata, Fargo. Noniin. Vai oliko Fargo, en muista.
mä oon katsonut viime aikoina aika paljon sarjoja muutakin, niin mä en muista yhtään missä, kuinka ketä on ollut mukana. Anyway, ja tuota, tää tosissaan tää Baganomi, eli Azamat hahmot on tosissaan mukaan, ja käytännössä katsoen Davidan ja Kouhen niin kuin tavallaan balanssoi sitä semmoista tiimiä samaan aikaan niin kuin sen leffan tarinan osalta, ja musta oli hienoa oikeasti nähdä, miten niin kuin tämmönen komediallinen kemikka oikeasti toimii tämmöisen kahden hyvän näyttelijän suhteen. Kun taas se erottuvainen osa on siinä, että tota, esimerkiksi sekin kohta, missä niin kuin, no puhutaan siitä siitä parhaasta kliimaksi hetkestä kuin leffassa, eli tota, kun Borat niin kuin löytää tämmöisestä, mä en tiedä oliko se kuinka convenient laitto sinne kirpputori pihastolle, mutta se löytää sieltä semmoisen kirjasen, mikä liittyy Baywatchiin. Ja kun se lukee sitä sitten niin kuin hartas, että se niin kuin she loves me, niin tota, ne on hotellihuoneessa ja Borat on suihkussa totta kai, ja Azamat on ottanut tämän, sori, graafista menee, ottaa sen Baywatch-kirjan ja käytännössä katsoen vempaa sen tota, vempaa sille. Ja Borat painuu suoraan päätä tota, sen, sitä kohti, niin ne painii alasti. Ja se on semmoinen kohta, mikä oikeasti mut sai nauraa melkein ihan lattialle asti leffateatterissa. Mä olin aivan kyynelin, niin kuin silmät niin kuin valoin vedestä oikeasti, kun mä nauroin sille kohtaukselle. Ja se koreografia siinä kohtauksessa on oikeasti upeeta. Mä totta kai jotkut tietyt tavarat varmaan on ihan proppia ollut kuitenkin ollut, mutta se hetki, kun Borat niin kuin makaa niin kuin tämmössä asennossa ja Azamat työntää niin kuin sitä jumalatonta ahterihanuria sitä kohti, niin kuin kasvot eläpäin. Ja Cohen on sanonut näin, että hän ei muista kohtauksesta mitään, sitä hotellikohtauksesta. Ja hän sanoi, että ainoa henkireikä siinä vaiheessa, kun se teki sitä kohtausta, oli, you know, sen ahterin reikämys. Jeps! Eli käytännössä katsoen kuolintilanne oli lähellä. Hitto soikoo. Ja muutenkin niin kuin koko elokuva oikeasti kontrolloituu just tämmöisiä. Joihinkin jotkut kohtaukset on käytännössä katsoen aika paljon staged, näyttää aika paljon siltä. Muun muassa tämä Luen, mikä se pyytää sinne kutsuihin mukaan, niin se on naisnäyttelijä oikeastikin, eikä se ole mikään käytännössä katsomia prostituutionainen. Ja muutenkin niin kun leffa oikeasti läpi käy niin kun semmoista niin kun pilkamäärätekniikkaa, mikä oikeasti niin kun toimii. Yli, kun se alkaa sillä, kun Borat saapuu Azamatin kanssa sinne jenkkeihin, niin ne menee ensimmäisessä metroon, niin siellä metrossa se päästään irti semmoiseen kanaan sieltä laukustaan. Ja se on niin kuin jotenkin, niin kuin, that's a very good start. Ja no tosissaan, alkupäähän, kun tätä leffaa kuvattiin, niin mä en tiedä kuinka monta osaa Todd Phillips ohjasi tätä leffaa, mutta Phillips näköjään lopetti kuvauksen, kun ne teki sitä Rodeo-kohtausta, niin sen jälkeen tosissaan Phillips lähti pois sieltä kuvauspaikalta, ja sitten tuli paikalle Larry Charles, joka niin kuin on varmaan paremmin tunnettu Seinfeldistä. Ja jos kiteytetään vielä vähän Boratista vielä sen verran, niin kun mennään Bruno, on se, että Boratissa myös on hauskaa myöskin se, että tota, käytännössä katsoen Cohen joutuu elämään tämän hahmon niin kuin, ns. Niin sanotusti kehossa läpi leffan. Ja se näkee, että se tekee sitä hahmoa myöskin kameralla ilman, että se on missään niin kuin tilanteessa paikan päällä tekemässä ihmisillä jäynää. Ja se on oikeasti uskottavan näköistä kuitenkin, että se tekee sitä silleen niin kuin omasta huumorin puolestaan. Ja mutta joo, käytännössä katsoen, jos pitää niin kuin antaa semmoinen hyvä detalji tähän leffaan vielä, on se, että ne käyttää ne siellä elokuvan alussa oikeata kylää, joka on tosissaan joku semmoinen, en muista Afganistanissa tai tämmöisessä paikassa taisi olla tämmöinen kylä. Mä en muista tarkemmin, ei totta Afganistanissa, vaan niin Kazakstanissa niin edespäin, mutta kuitenkin niin tota, nämä kyläläiset ei ollut kuitenkaan kovin mielisään tästä aiheesta, ja ne ei ole tykännyt siitä, miten heitä kohdeltiin elokuvassa, mutta tota,
loppujen lopuksi muistaakseni kuitenkin, mitä mä luin tietoa, niin toi Cohen Antonille tuommoista tukiapua vähän niin kuin itse kyläläisille. Jonkinlainen hyvää mielellä, että se kuitenkin sillä tavalla on siinä. Mutta anyway, Borat on kuitenkin ihan, tämä Borat-elokuva on kuitenkin mun mielestä niin kuin hyvin tiivistettynä oikeasti todella hauska leffa. Ja yksi ehkä parhaita komediaklassikoita on koskaan tehty. Koska Cohenin taito ja kyvyt ja se uskoutuminen rooliin ja se, miten se painautuu siihen tilanteeseen, on oikeasti jo, jos oikeasti ajatellaan, niin tämä on ehkä hengenvaarallista oikeasti, mitä voi koomikko tehdä ilman, että oikeasti joutuisi melkein hengestäänkin siihen tilanteeseen. No sitten mennäänkin Brunoon. Ja Brunon etu on enemmän tässä vaiheessa tämä shokkihuumorin nostaminen tasolle 11. Ja se on siinä mielessä, haastelissa katso tätä leffaa uudestaan, koska mä katson tämän ensimmäistä kertaa tätä vuotta varten ennen tätä uutta elokuvaakaan. Mä huomasin asioita, mikä oikeasti tekee Brunosta varmasti ehkä hauskemman tässä vaiheessa, on se, että kun Borat on käytännössä katsoen melko lailla ihan komedian klassikon ensiaskeleita alusta päin loppuun asti. Mutta sen kliimaksi kuitenkin on suhteellisen pienempi verrattuna siihen, mitä se teki tässä leffassa. Jälleen kerran Cohen on maskerannut itsensä täysin tuntemattomaksi. Tosin tällä hetkellä hän on vähemmän karvaton, plus myöskin, että hänellä on jumalattoman flamboyantit asut päällä, ja hän kulkee nimellä Bruno Gerhardt. Bruno Gerhardt on itävaltalainen gay fashionista, tämmöinen, joka haastattelee ihmisiä behind the screens tai behind the fashion world. Ja tämä leffan tarkoitus tarinan peränä on se, että Bruno is aus. Eli hän ei ole enää tämmöinen suosittu Itävallassa. Ja hän saa sieltä häädön. Käytännössä katson omasta ohjelmastaan, kaikki ei mene hyvin. Ja sitten se päättää, että ei jumalauta, mä oikeasti menen Yhdysvaltoihin ja teen itsestäni uuden tähden siellä. Eli käytännössä katsoin, mikä oli Boratin idea. Borat oli tämmöinen turistielokuva kasakstanilaisille henkilöille, jotka ei tosissaan mitenkään olemassa, mutta tämä oli kuitenkin ihan oivallisesti hyvin rakennettu tarina siitä, miten oikeasti, miten tämmöinen ulkomaalainen todella idioottimainen hahmo oikeasti voi pärjätä Yhdysvalloissa ilman, että se oikeasti joutuu hengestään tämmöisen näyttelijä. Mutta Bruno on aivan toista luokkaa. Brunon tarkoitus on mennä niinkin härskille tasolle oikeasti, että kun mä katsottiin tätä Tärikas teatterissa, ei olisi voinut ikinä oikeasti uskoa, miten tämmöinen materiaali oikeasti on voinut päästä lävitte. Voi voi voi. Miten mä tästä voisin sanoa? Wow. Brunon hahmon päälle käyminen on käytännössä katsoen, koska tosissaan tää on homohahmo. Mut Cohen yli pursuttaa tätä homoutta tässä hahmossa niin kuin semmoisen levelin oikeesti, että kaikki LBGQT, mikä tätä yhdessä porukka, niin ne oikeesti otti itsensä tästä hahmosta, mutta kuitenkin Cohen tekee tästä pelkkää satiiria, koska Boratkin on satiirihahmo, Bruno on satiirihahmo, mut ehkä suurimmassa otteessa kuitenkin niin mun mielestä ehkä semmonen niin kuin okei, mä tykkään Boratista hahmona. Se on hupsu hahmo, mutta Cohen käytännössä katsoen vaan kokeilee rajoja sillä hahmolla pienellä pieteetillä, mutta mä oikeasti uskon, että huomenna oikeasti mennään todelliselle levelille. Mutta Bruno on mun mielestä ehkä Cohenin parhaiten luotuja hahmoja. Eikä se, että okei, mä tykkään Alikeesta, mutta Alikeen hauskuus on siinä, että se kysyy typeriä kysymyksiä viisalta ihmisiltä, ja huuessa Amerikan hahmot, eli näin pitäisi tekemään sitä varten, nekin on sitä pelkkää shock value, mutta siellä kuitenkin löytyy semmoisia hahmoja, mitkä oikeasti menee ehkä hitusen pidemmälle siinä oikeasti, miten ne saa tekemään ihmiset, niin miten nämä ihmiset oikeasti saa joutua tekemään erilaisia asioita niin kuin sen hahmon eteen.
siis katson uudestaan Voice American tässä tätä kohtaa ja mä jossakin vaiheessa voin ehkä tehdä silläkin sarjasta arvostelun, mutta Bruno oikeasti lähestyi niin kuin jokaista tilannetta oikeasti niin kuin niin se oikeasti niin kuin se oikeasti tätä leffaa katsoisi oikeasti ihmettelee, että miten oikeasti Cohen selvisi näistä tilanteista. Esimerkkinä yksi kohtaus, missä hän ja hänen aisaparinsa tässä leffassa on Lutz, joka on tämmöinen ruotsalaisen näyttelijä, mä muistan sen tyypin nimeä, mutta se on mukana kanssa tässä hommassa. Ja ne herää hotellihuoneesta ja niillä on päällä semmoinen SMS-asuste, tai SM-asuste, jossa on mukana ketjut, sun muut kaikki pelit, sun vehkeet. Ja hotellihuoneessa näkyy niitten semmoinen puolittava laite, missä on semmoinen jumalattoman iso kuminen dildo toiseen suuntaan menossa, don't ask. Ja sitä hotellin henkilökuntaa tulee siihen, niin ja Lutzilla siellä toisella hahmolla on jostain hitokumman syystä, sillä on mukana toi vessaharja niin suussa, niin kuin silleen tämmöinen constraptioni siinä, niin. Ja se, että miten oikeasti pääsi sieltä pois, se on oikeasti tosi hieno tarina. Mä en voi enempää kertoa, mutta ihme oikeasti selvisi siitä. Ja myöskin niin kuin muutakin tiedot tilanteet oikeasti tätä leffaa katsoa oikeasti huomaa, että niin kuin miten sarjasta lähtöisin tulleet hahmot on oikeasti muuttunut tämän matkan varrella semmoisiin hahmoihin tilanteisiin oikeasti, että niin kuin ihmeet oikeasti selviää näistä tilanteista. Mutta mä veikkaan kuitenkin, että vaikka Boratkin kuitenkin antoi Gohanille tuhansia erilaisia syytteitä ja sakkoja sun muita niin kuin oikeudenkäänteenkin, mutta mun mielestä pronoisti menee pille paljon pidemmälle tässä vaiheessa. Esimerkkinä sekin, että mä tuun puhumaan vähän myöhemmin leffan kliimaksesta, mutta sekin, että miten niin kuin oikeasti se pääsi oikeastikin näin pälkästä näistä tilanteista. Elikkä niin kuin tässä oikeasti huomaa, miten Cohen oikeasti käytännössä katson addiktoituu siitä, mitä se on tekemässä. Ja Brunossa sen huomaa, koska luulisin kuitenkin ihmisten, ketkä on sen keskuudessa, niin tunnistamaan kuitenkin hänet tästä, että se on Cohen itse hahmonaan. Mutta siinä vaiheessa, kun mietitään oikeasti, niin kun hän teki Boratin, niin hän harvoin piti mitään haastatteluja oikeasti niin ihmisten keskuudessa, koska halusi hän tavallaan pitää myös identiteettien suojanaan silleen, että se ei kellekään voisi paljastua, koska se tekee näitä gimikkejään. Niin, mutta kuitenkin Brunon kohdalla se oli ainoastaan yhdessä kohtaan yksi henkilö tiesi, että se on kyseessä on Cohen, mutta se oli kuitenkin leikissä mukana. Eli se kohtaus, missä Bruno menee tähän TV-sarjaan niin kuin tämmöiseksi niin kuin ekstraksi avustajaksi tämmöiseen lakisarjaan, mikä on tosi juttu, tosi lakisarja niin sanotusti. Ja sen näyttelijä, mä en muista mikä se oli, mutta aika sellainen tunnettu näyttelijä kuitenkin, niin se huomasi, että okei, tuo on Sasha Baron Cohen, mä en kerro sitä sille, mutta mä oon tuon leikissä mukana. Ja sen kyllä huomaa sitä kahdessa oikeasti, että he's having fun with Cohen, without Cohen knowing that he knows him, niin sanotusti. Ja myöskin niin kuin se, että Bruno-hahmo oikeasti kokeilee enemmän rajoja myöskin sen suhteen, että tyyliin yhdessäkin kohtaan se niin kuin pyrkii olemaan siitä, että se olisi, niin kuin, olisi enää gay, vaan se haluaa olla myöskin straight, eli niin kuin hetero. Ja tämä yksi kohtaus oikeasti, mä katsoin teatterissa tätä näin, että mä laitan oikeasti selvisi tuosta tilanteesta. Eli se menee kolmen miehen kanssa niin kuin metsälle tässä hahmossaan. Ja se yrittää olla niin heteroa, mutta se kuitenkin tuo esille niitä homomaisia piirteitä niin kuin pikkuhiljaa. Ja huomaa niistä ukoista kohtaa, niin kuin, että ei jumalauta oikeasti tämä, että tästä ei tule mitään. Että meillä on oikeasti homo keskuudessa. Ja se tässä hahmossa on mielenkiintoista on se, että Cohen näillä kummallakin hahmolla tuo mukaan sitä pelkotilaa oikeasti, että miten niin kuin ihmiset niin kuin reagoivat näihin hahmoihin.
Ja mun mielestä Bruno kuitenkin tulee enemmän esille siinä mielessä, että se oikeasti on niin pelottavaa hetken hän näiden hahmojen tämmöisissä tilanteissakin. Eli just se, kun ne on siellä metsällä, niin se kohtaus, missä on yöaikaa, ja oliko se muistaakseni siinä vaiheessa, mä en muista, mistä mä taisin lukea tämän jutun, tai siis Kouhe itse kanssa kertoo tämän tarinan, että kun ne oli siinä iltanuotiolla ja se katsoi sinne taivaalle, niin ikään tähtiä mukamassa kahteri, ja se vertasi niin näitä metsämiehiä sinkkuelämää naiset niin näyttelijöiksi, niin ne hahmoiksi, niin oli kuulemma sitten nämä miehet ladannut aseet valmiiksi niin luodeilla, ja sanoi sitten ohjaaja kysyi, että mikä takia te ladatte näin? No siltä varulta, ettei tule mitään. Tai siltä voi, niin kuin, että voi tulla pikku eläimeä, ne voisi niitä vähän niin kuin paukutella tai tämmöistä näin. Ja sitten se hetki, missä oikeasti mä olin sitä mieltä, että Cohen, you're really outdone yourself right now. Eli kun se menee siis ilman rihman kiertämään, pokalla menee jonkun niiden teltassa telttaan ne kysyväkseen, että voisiko tulla sinne nukkumaan, koska karhu se mun vaatteet. Holy shit oikeesti. Siis mitä pokanpitoa oikeesti. Ja mä en viitti yhtä kohtaista tuoda esille, koska se on aika graafista, mutta se on mun mielestä ehkä elokuvan hauskin hetki, koska se tuli niin out of nowhere. Mutta mä voin kuitenkin vähän kertoa, mistä on kyse. Eli siinä kohtauksessa, kun Bruno niin kuin hakee tämmöistä niin kuin stimulaatiota, että miten hän oikeasti voisi päästä niin kuin julkisuudesta niin kuin eteenpäin niin julkisuuden henkilönä. Eli hän yrittää kaikkea, niin kuin hän yrittää, hän käy ennustajalla. Se kohtaus oikeasti menee niin kuin niin loistavasti nappiin kanssa. Mä en tiedä, oliko ennustaja ukkosena mukana hommassa, mutta sen reaktiot on ihan priceless. Mutta sitten on myöskin se, että mutta sitten kun se yrittää päästä oikeasti johonkin tämmöiseen, se saa niin kuin omaa TV-sarja esille ihmisten kohdalta. Ja se niin saa siihen semmoisen focus groupin mukaan. Ja mä heti tunnistin, että se yksi tyyppi on ihan näyttelijä, mutta mä en kuitenkaan sillä alkupäässä huomannut sitä, mä huomasin vasta sen tänä vuonna, että okei, tää on näyttelijätyyppi, yksi niistä tyypeistä. Bruno niin kuin on tehnyt tämmöisen niin kuin oman show, mikä niin kuin on todellisesti niin kuin huonoa laatua. Ja siinä puolessa välissä, ennen kuin se sarja loppuu, niin mä en kerro mitä tulee ruudun eteen, mutta se on jotakin semmoista, mikä oikeasti niinku meni läpi MPA-alta, mikä niinku tekee näitä ikäluokitussysteemejä. God damn. Mutta se oli oikeasti kankaata nähtäessä silleen, the fuck man. Anyway. Mutta siis ehkä definitiivisesti leffan hauskin hetki on kuitenkin se, kun kuukausia vierähtää, kun niin sanotusti tämä Bruno Hahmonin käytännössä katsoen on päässyt eroon tästä homoudesta niin sanotusti, niin se perustaa tämmöisen all men, tai tämmöisen niin kuin miehisen MMA-ottelun, mihin se saatetaan mukaan niin kuin paljon, siis vasta vankilasta vapautuneita tai ehdonalaisella olevia todella niin kuin miehen todellisen miehen korjata oikeasti tulee paikan päälle sinne paikan päälle ja niillä on kaikilla tylys vastikat tuossa otassa kiinni ja kaikki kunnon karvut tatuoinnit ja ne käytännössä katsoo haluaa nähdä miehestä actionin niin kuin kehässä ja Cohen astelee sinne kehälle taas semmoisessa Straight Dave nimisen hahmon roolissa, joka käytännössä katsoo niin kuin vaan niin kuin esittää niin kuin olevansa niin kuin täydellisesti heteroa, se heittelee sitä heterovitsiä koko ajan niin kuin ympärille ukotamaan silleen yeah. Action, ja sitten se puolessa välissä leffa, niin kun tämä tilanne tulee vastaan, niin tämä Bruno ja Lutz, eli tämä Lutz, mikä on tämä Bruno, niin kun uusi henkilökohtainen assistentti, sen läpi matkan aika, niin niin kun menee tavallaan niin kun eroa toisistaan, koska käytännössä katsoen ne löytää toisista kiinnostuksia, mutta Bruno ei sitä itse asiassa sille huomaa, vasta kun, no, se on vähän, tämä on sellainen vähän niin kuin love story, mutta finaalikohtauksella, mikä käytännössä katsoin jotakin aivan uskomatonta. Mutta mä kuitenkin spoilaan tän. Mutta jos haluatte nähdä itse tämän leffan kuitenkin, niin okei, tässä vaiheessa, kun mä teen näin,
niin alkaa spoilerit. Elikkä... Joo. Elikkä kohtaus on semmonen, elikkä tota, on tää MMA-ottelu. Ja Cohen ja tosissaan tää Lutz-hahmo tosissaan, niin tää Cohenin tämä Bruno-hahmo, niin tosissaan yllyttää näitä tyyppejä niin kuin paikan päälle tulemaan sinne kehään niin kuin tappelemastaan vastaan. Ja alun perin yhdessä tilanteessa, missä vaiheessa tätä kuvattiin, niin sieltä oikeasti joku tyyppi tuli niin kuin ylitti sen kehikon, ja Cohen joutui käyttämään semmoista salaluukkoa, se pääsee pois sieltä paikan päältä. Totta kai silloin oli henkivartijoita ja poliisia paikan päälle turvaamassa sen selustaa niin sanotusti. Ja seuraavat ottelut vasten, mikä tässä leffassa sitten on, niin siellä näkyy näitä mikä näitä barbed wire, eli niin kuin tämmöisiä piikkilanka-aitoja näkee siellä, tai piikkilanka niin kuin näitä esteitä, ja ne on pelkkää muovia oikeasti niin kuin estääkseni, että niin tuu sinne paikan päälle. Sinne kehään nämä vihaiset kaverit. Ja siellä on päällä noin 2000 tyyppiä siellä, niin muussa on naisiakin siellä, mutta ne miehet oikeasti on sen näköisiä, että they're ready for action. Ja tämä Lutz-hahmo tulee sinne arenalle sitten, ja ne rupeaa sitten Cohenin kanssa tappelemaan kunnon niin kuin semmoista miehiä sitä actionia. Siinä yhdessä vaiheessa niin ajautuu nurkkaan kiinni, ja sitten siinä vaiheessa, kun ne on lähellä toisiaan, mä en tiedä, miten tämä on editottu tämä hetki, mutta ne hetki, kun ne näkyy nämä näiden raakojen rikollisten ilmeet näkyy, niin mä oon silleen, että oh my god. Ja sitten kun ne rupeaa suutelemaan, ja siihen vielä päälle Celine Dionin My Heart Will Go On. Mä oltiin salissa ja tää hetki oikeasti sai yleisön aivan täydellisen naurun partaalle. Se oli juuri täydellinen hetki oikeasti kuvata tämmönen leffa loppuun, koska käytännössä katsoen, mitä Cohen teki tässä kohtauksessa, mitä Abi Hoffman teki silloin 68, niin toki hän ylitti rajan tekemään laittoman teon. Ja pikku nippelitieto. Kun Cohen tekee näitä laillisia hommia, varmistaako, että mitä niistä voi seurata, hän on katsonut ne kaikki läpi Sri Lankalaisen lakiasian miehen ja heidän avustajansa kohdalta, koska ne on halvempia. Ja tästäkin on hauska tarina tästä MMA-ottelusta, miten se on kehittynyt, miten se syntyi. Suosittelen katsoa niitäkin videoita. Mutta ihan oikeasti, siis se kohtaus oikeasti on niin pelottavan näköistä, koska jossain vaiheessa, kun ne suutelee sitä vasten sitä lattiata, niin Cohen sanoi, että se oli pitänyt kiinni siitä Lutz-näyttelijästä tälleen näin, että se kierri ympäri sitä lattiaa, väistelee, jos tulee terästuoleen lisää sinne kehään. Oh my god, oikeasti. Eli jos näin läpi katsoo, että kumpi on parempi elokuva, niin mun palalta kuitenkin se on ehkä Bruno. Koska mun mielestä Boratissa on hienoa kuitenkin se, että tämä oli semmoinen, Borat oli niin semmoinen ensimmäinen viritelmä niin tähän, että mihin tämmöinen koomikko, joka oikeasti niin käytännössä katsotaan tuntematonkin vielä kaikille noin 20-luvun alkupuolesta, niin mihin se voi oikeasti pyrkiä niin kuin näyttelijänä. Ja Cohenhan sai tästä hahmosta niinkin paljon irti, että hän sai Boratista Golden Globe-ehdokkuuden, jonka se voitti. Ja sitten hän myöskin sai muiden käsikirjoittajien kanssa krediitin päästä myöskin Oscareihin. Hieno suoritus. Ja ja muutenkin niin kuin se, että miten tämä Borat-hahmo kuitenkin niin hyvin nousi niin kuin oikeasti kaikkien huulelle niin kuin hahmona, että kaikki niin kuin tiesi sen, mutta sitten niin kuin joskus siinä välissä, kun tämä Bruno tulee sitten, ja tämä oli semmoinen hahmo, joka oli aika suhteellisen tuntematon kuitenkin vielä ihmisille siihen aikaan, vaikka se kuitenkin tuli vastaan mukana HBO:n tämän Da Ali J. Sean kautta, niin kuitenkin niin Cohen teki tästä Brunosta niin kuin hieman niin kuin vähän siistimmän oloisen hahmon ulkonäöllisesti, mutta sen repertuaarit ja puheet ja tämmöiset niin kuin puheenparit tämmöiset näin, niin ne niin kuin oikeasti menee Boratin hahmosta niin kuin enemmän niin kuin ylitte niin kuin ihan way to the roof oikeasti.
Mutta kun loppupeleissä ajattelee, niin Cohen on kuitenkin tehnyt jotakin niin kuin semmoista, mitä moni koomikko oikeasti ei voisi tehdä urallaan. Hän on kuitenkin ollut mukana monessa eri elokuvassakin. Mukaan lukien Sweeney Todd, Les Miserables ja tosiaan Brothers Grimms ja Diktaattori ja jne. Mutta mun kohdalla Diktaattori on ehkä hänen heikompia töitään. Ei se, että elokuva on huono, vaan se, että tämä Diktaattori-hahmo toimii paremmin haastatteluissa hahmona kuin taas itse elokuvan muodossa. Mutta läpitulkoon kun kahtelee, niin Cohen kuitenkin on luonut semmoisen hengenvaaraisen hetken niin urallaan, että on se kuitenkin ihme, että niin kuin kovin moni koomikko tähän mennessä on yrittänyt samaa asiaa. Ja nykyään, kun on YouTubestakin tullut näitä pranksteröitä, niin ne ei kuitenkaan pysty samaan, mihin Cohen pystyy, koska Cohenilla on hyvä komikan taju, se tietää tilanteet, mihin se joutuu, se osaa päästä myös niistä pois, ja myöskin se, että hänellä oikeasti riittää pokkaa. Ja kuulemani tietojen mukaan tämän Borat 2. leffan aikana, niin kuin hän oli yhdessä tämmöisen salaliittopariskunnan luona, niin hän käytännössä katsoen joutuu olemaan 5 päivää tämän hahmon vankina, että se pääsee niin kuin pois sieltä. Ja se oikeasti vaatii pokkaa kyllä oikeasti ja omaa pientä kivaa hermoa, että se pystyy olemaan semmoisessa roolissa päälle 5 päivää. 5 päivää Boratina. Ja se joutuu käymään kuseella, pesulla, puhumaan Boratina, nukkumaan Boratina ja käytännössä katsoa niin kuin elämään Boratin elämää 5 päivää ilman, että se pääsee taas pois sieltä, että se voi taas alustaa uusia tilanteita. Holy shit oikeasti. Mutta, joo, Brown on mun mielestä ehkä se hauskin näistä, koska siinä vaiheessa oikeasti Cohen oikeasti niin kuin pyrkii niin kuin oikeasti kuulemaan rajoja, koska nämä hahmot oikeasti erottuu toisestaan täydellisesti. Mutta se mitä Borat on vähän semmoinen hupsumpi, idioottimaisempi toimittajahahmo, Brown oikeasti menee niin kuin over 11 oikeasti niillä tilanteillaan. Jotenka kysymys pallo teille, kumpi teidän mielestä on paras hahmo, Borat vai Bruno, vai mikä teidän mielestä on paras Sacha Baron Cohenin luoma hahmo, ja kumpi näistä teidän mielestä oli parempi elokuva, ja jos olette nähnyt sarjan Who's America, mä voin tehdä, että siitäkin teille tämä arvostelu, mä teen sen vasta ehkä ensi kuussa, koska mä nyt vähän haluan keskittyä näihin kauhujuttuihin tämän kuukauden aikana vielä. Ja sitten päällimmäinen kysymys, aiotteko te katsoa Borat 2. Subsequent Movie-filmin huomenna Amazon Primeista? Jos aiotte, niin hieno homma. Koska ilmeisesti leffan kliimaksi on jotain semmoista, mihin oikeasti mäkään olisi voinut uskoa, että wow, he really went there. Mutta sen näkee huomenna. Jekshimesh ihmiset ja niin seuraavan kerran sitten näemme, kun taas näemme. En tiedä milloin, mutta ei mulla muuta. Tchinkui.